No nyt täytyy olla tarkka, että puhuu oikean miehen kanssa, että paidassa lukee Matin Mainio, mutta sä oot kuitenkin Marko. Mä oon Marko, joo. Mistä Matin Mainio? Vähän siitä historiasta kerro. Matti Ojala aikanaan vuonna 1958 aloitti tämän sinapin tekemisen Matin Mainio nimellä sukureseptillä tarinan mukaan. Sitä sitten, heillä oli baari tuolla Vaskiolla vaimon kanssa ja vaimo teki lihapiirakoita, Matti teki sinappia ja sitten kun sinapista tykättiin siellä Vaskion suunnalla, niin sitten alkoi Salon osuuskauppa kyselemään, että kun asiakkaat kysyy sitä Matin sinappia sieltä kaupoista, niin Matin piti sitten keksiä tuotteelle nimi ja myydä sitä sitten myös kaupoissa ja siitä se on saanut alkunsa, että 65 vuotta tänä vuonna. Teillä on täällä Turun ruoka- ja viinimessulla myöskin chilisinappia ja on valkosipulisinappia ja sitten on se konjakkisinappi. Se Kyllä. varmaan olisiko vähän semmoinen niin kuin joulun spesiaali? Se konjakki on nimenomaan semmoinen joulutuote ja me haluttiin se myös paketoida vähän erilaiseen pakkaukseen, että se on nätti lasipurkki, mikä on mukava nostaa siihen joulupöytään eikä semmoista keltaista tai oranssia tuubia siihen. Siitä voi ottaa silleen nätisti lusikalla sivellä kinkun päälle sitä. Ja on muutenkin vähän juhlavampi sitten, kun siinä on se konjakki ja lora otettu sekaan, niin siitä tulee vähän semmoinen juhlavampi fiilis heti. Matin Mainion sinapit voi myöskin olla varainkeruutoiminnassa esimerkiksi koululuokille tai urheiluseuroille. Kyllä, joo. Meillä jonkun verran on myös sen tyyppistä toimintaa, että koululuokat myy meidän sinappeja joko ihan meidän näillä perusetiketeillä Matin Mainiona tai me tehdään tämmöisiä muokkauksia niihin etiketteihin, joko logo tai se joukkueen kuva, niin se on aina mukavampi. Sitten sukulaiset ostaa mielellään, kun saa siitä sitten se valokuvan lapsenlapsesta esimerkiksi sitten siihen sinappipulloon liitettynä. Ja sitten vaikka se ihan se perus Matin Mainion sinappi, niin se käy sitten makkaran lihan kanssa, mutta sitten se käy raaka-aineeksi vaikka johonkin vinegrettiin ja omatekoisen majoneesi. Et oikeasti se on niin kuin monitoimituote. Kyllä, joo, ja ihan siis jauhelihan maustamiseen, kastikkeisiin, kaikkiin. Sitä monet mieltää se on kinkun ja makkaran päälle, mutta kyllä jos mä teen mitä tahansa lihakastiketta tai vaikka kasviskin, niin yhtä lailla se tuo kivaa makua sinne, kun sinne vähän pistää sinappia sekaan. Ja sitten kun meillä on nämä makusinapit, niin jos haluaa pistää vähän valkosipulia, niin pistää valkosipulisinappia, niin siitä tulee se pieni säväys, eikä tule kuitenkaan sit niin herkästi liikaa sitä. Se on totta. Meillä sä just sanoit ärtsy, puhumatta kun teillä on se chilisinappi. Aivan, joo. Et siinä kun sä huitelet vääränlaista chiliä pieninä palona ruoanjoukkoon, niin, se voi olla, että se ruoka oli sit siinä. Kyllä, joo. Mutta siitä tulee se pieni säväys, mutta ei kuitenkaan sitten ihan mahdottomia. Sitä on vaikeampi annostella liikaa niin sanotusti.